5. Tule. Tule, tule. Syökö joku sun luut täältä? Syökö joku sun luut? No mikä siellä nyt on niin? Mikä pitäisikö sua vähän rapsuttaa? Pitäisikö sua vähän rapsuttaa? Pitäisikö rapsuttaa vähän? Joo. Ja siellä heiluu häntä niin totta vie. Joo niin. Onko tässä sulla luu? No, nukahiks sä? Kara. Nukahiks sä? Tule, tule. Nousi vaan ylös, nousi. Nousi, nousi. Joo. Voi kun väsyttää vauvaa. Väsyttää vauvaa, niin. Kara, kato tänne. Onko sulla korvat vähän hassusti, onko? Onko sulla korvat hassusti, onko? Pitäisikö ne laittaa pois hörpöttämästä? Hei. Onko sillä saimi? Onko sillä saimi? Oh, pitäisikö Saimin kanssa mennä leikkimään? Pitäisikö mennä leikkimään Saimin kanssa? Pitäisikö? Pitäisikö mennä leikkimään? Mene leikkimään Saimin kanssa, mene. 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 Joo. Mene. Joo. Tule, tule, tule. Tule, tule. Tule. Tule, tule. Tule.